Vuosi sitten hyvinvointiteknologian opetuksessa oli tarve uusille tiloille. Tilojen tuli olla muunneltavia ja uusien tilojen rakentamiskohteeksi valikoituu ammattikorkeakoulun vanha kirjasto Kotkantie 1. Kyseinen tila mahdollisti messutyyppisen rakenneratkaisun toteuttamisen. Uuden oppimisympäristön tavoitteena on ollut tukea yksilöllisiä opintopolkuja, edistää ryhmä- ja projektityöskentelytaitoja, mahdollistaa Lean-ajattelumallin toteutumista oppimisympäristössä sekä luoda autenttisia harjoitusympäristöjä. Näissä uusissa tiloissa on tykännyt hirveästi siitä, että täällä on monipuolisesti kaikkia mahdollisuuksia, mitä hyvinvointiteknologia-asentaja voi työssään tarvita. Ja esimerkkinä tämä robottitila, missä ollaan näille roboteille tehty Pythonilla koodattu palveluita, ja jotka sitten voi auttaa ihmisiä. Uusi oppimisympäristö on auttanut minua ainakin hahmottamaan, että miten teknologiaa voidaan käyttää eri ympäristöissä. Esimerkiksi mummola tai tuo kotisairaala, niin siinä näkee konkreettisesti, että miten ikäihmisten kanssa voidaan hyödyntää teknologiaa. Nämä uudet tilat on isommat ja rennommat ja tykkään sitä niitä, että täällä on erilaisia todenmukaisia työympäristöjä. Tällä hetkellä oppimistiloihin asennetaan teknologiaa ja mietitään vielä uusia ratkaisuja. Työtä on paljon ja kehitystyö vielä jatkuu. Oppimistilojen valmistumista on hidastanut se, että kaikki suunnittelu, rakentaminen, kehittäminen tapahtuu muun opetustyön ohella. Prosessissa olemme oppineet sen, että uuden luominen vaatii aikaa ja testaamista. Hyvinvointiteknologiassa oppimisympäristöissä osa-alueella meillä on hyvä tilanne. Tulevaisuudessa jatkamme kehittämistä hankkeissa ja yhteistyössä yritysten, OAMKin ja yliopiston kanssa. OSAO. Kaikki on mahdollista.